Kukapa ei haluaisi olla onnellinen? Varmasti meistä jokainen haluaisi elää sellaista elämää, jossa koetaan onnellisuutta. Ja niinpä on hyvä joskus pysähtyä miettimään, että mitkä ne ovat sellaisia onnellisen elämän rakennuspuita. Tuossa muutama päivä sitten juttelin ihmisen kanssa, joka oli 98-vuotias. Sen verran häntä tunnen tuolta 30 vuoden takaa jo, että ihan normi elämä, niin hyvät kuin huonotkin asiat, on tuokin ihminen elämässään joutunut läpikäymään. Mutta se on merkillistä ja ihan todellista, että jo silloin 30 vuotta sitten, kun opin hänet tuntemaan, niin saattoi sanoa, että tässä on onnellinen ihminen. Ja nyt vielä 98-vuotiaana. Ihan sama tuntemus. Tässä on onnellinen ihminen. Toki hänen elämänsä olikin aika mukavalla mallilla. Oli terveyskin vielä kohtuullinen. Ajatus juoksi, muisti pelasi. Kyllä siellä hyviä asioita kieltämättä hänen elämässään oli. No, mistä se sitten se onnellisuus tulee? Mistä tuo 98-vuotias ihminen oli löytänyt onnellisuuden omaa elämäänsä? Olisi hyvä, että meidän onnellisuuden lähde olisi sellainen, jota ei kukaan voi meiltä pois ottaa. Kyllähän sellaista hetkellistä, ajallista onnellisuutta voi löytyä monista asioista. Moni kokee, että kun vaan olisi rahaa ja omaisuutta tarpeeksi, niin sehän tekisi minusta onnellisen. Hyvät ihmissuhteet voivat tehdä ihmisen onnelliseksi. On monta asiaa, jotka vaikuttavat. Mutta niin omaisuus kuin ihmissuhteetkin ovat joskus turhankin helposti katoavaa pääomaa. Mistä löytyisi sellainen onnellisuuden lähde, joka kestää kaikissa elämän tuulissa, ihan loppuun asti. No kun ajattelen tuota 98-vuotiasta ihmistä, niin täytyy sanoa, että hänen onnellisuutensa lähde oli siinä, että hän jo nuorena ihmisenä oli oppinut tuntemaan Jumalan. Hän oli oppinut tuntemaan Jumalan ja hänen luonteensa, hänen lupauksensa. Ja hän oli elänyt todeksi, tämä ihminen 98V. Hän oli elänyt todeksi sitä, että Jumala oli lähellä hänen elämässään. Raamatussa Salmien kirjassa on yksi jae, joka puhuu tästä. Siellä sanotaan, että minun onneni on olla Jumalaa lähellä. Hyvin yksinkertainen lause. Minun onneni on olla Jumalaa lähellä. Kun ajattelen omaakin elämääni, niin kyllä sellainen kestävä onnellisuus ja turva, luottamus, että elämä kantaa, on löytynyt juurikin henkilökohtaisesta suhteesta Jumalaan. Se on se sama, mitä tuo 98-vuotias ihminenkin koki. Niinpä tänään haluan sinulle sanoa, että mietipä omallakin kohdallasi. Olisiko tuo Jumala-suhde jotakin sellaista, joka toisi sinun elämääsi sellaista onnellisuutta, aivan niin kuin korkeammalle tasolle yltävää onnellisuutta? Mietipä. Jumala on kuitenkin Jeesuksessa luvannut elämän ja jopa yltäkylläisen elämän. Ei muuta kuin oikein mukavaa mietintäpäivää sinulle. Moi.